Sotavuosina 1940-luvulla Aero Oy kuljetti sekä matkustajia että postia joidenkin kotimaan reittien lisäksi myös Tukholmaan. Marraskuussa 1941 Helsingistä Turun kautta Tukholmaan matkanut Aaron Junkers OHALK eli Sampo joutui hätätilanteeseen sen kaikkien moottoreiden sammuttua Turun saariston yläpuolella. Edellispäivänä Tukholmassa koneeseen tankattu bentyyli oli liuottanut tiivisteistä hartsia, joka tukki koneen polttoainesuodattimet. Koneen ohjaaja, lentomestari Westermark, suoritti taidokkaan pakkolaskun rantaviivan läheisyyteen. Kaikki lennolla olleet 16 henkilöä selvisivät pakkolaskusta, mutta kaksi jääkästä matkustajaa menehtyi rantaan pyrkiessään. Sampo palasi kunnostettuna liikenteeseen vuoden kuluttua rekisterissä OHALK. Jatkosodan päätyttyä 1944 liittoutuneiden valvontakomissio määräsi käyttöönsä Malmin lentoaseman. Suomen siviililentoliikennettä rajoitettiin ajoittain. Pääkaupungin läheisyydessä sijaitsevasta Hyvinkään lentokentästä tuli noin 2 vuoden ajaksi Suomen päälentoasema. Hyvinkään Erkylän kankaalle valmistui lentokenttä välirauhan aikana vuonna 1940. Aluksi lentokenttä toimi ilmavoimien tukikohtana. Syyskuussa 1944 Aeron kalusto siirrettiin Hyvinkäälle. Asemarakennus valmistui maaliskuussa 1945. Välirauhan aikana 1940 Aero oli menettänyt yhden Junkers-koneistaan. 14. kesäkuuta 1940 Tallinnasta Helsinkiin matkaava OHALL Kaleva syöksyy mereen neuvostoarmeijan 2 hävittäjän suorittaman häikäilemättömän tihutyön seurauksena. Kaikki lennolla olleet 7 matkustajaa ja 2 miehistön jäsentä menehtyivät. Kello 17 Aaron Junkers OHALK valmistautuu lennolle Hyvinkäälle. Lähtö Turusta viivästyy Hyvinkäällä vallitsevan huonon sään vuoksi. Kone on saapunut Turkuun Porista, jonne se oli aiemmin samana päivänä lentänyt Hyvinkäältä niin ikään Turun kautta. Koneeseen nousee 14 matkustajaa sekä 3-henkinen miehistö. Lennon päällikkönä ja ohjaajana toimii kapteeni Olavi Siivilä. Miehistöön kuuluvat myös radiosähköttäjä Aate Heimo ja lentomekaanikko Ahti Kontio. Kapteeni on saanut puhelimitse arvion, että näkyvyys määrän päässä kohenee illan kuluessa. Hyvinkään kentälle kello 15 määrätty laskukielto on päättynyt kello 17.50. Sampo nousee kohti Hyvinkäätä kello 18.05. Alkumatka lennetään hyvässä säässä. Lentoaika Turusta Hyvinkäälle on noin 1 tunti. Radiosähköttäjä on yhteydessä lennonjohtajaan ja radiosuutiaan. Säätiedotus entelee hankalia laskeutumisolosuhteita. Hyvinkään lentokentällä keskiviikko 31.10. on ollut sumuinen ja sateinen.
Kello 13.30 alkaen ovat voimassa huonon sään määräykset. Näkyvyyden yhä heiketessä astuu voimaan laskukielto kello 15. Näkyvyyden parannuttua 2 kilometriin lopetin laskukiellon kello 17.50 QBI:n jäädessä voimaan. Halusin vielä kerran vakuuttua pilvikorkeudesta ja pyysin meteorologia mittaamaan sen. Mittaaminen tapahtui kello 18.15 ambulanssiauton valonheittimellä pilotpallon nousua seuraten. Pallo katosi näkyvistä 70 metrin korkeudessa. Koneen oltua noin 20 minuuttia matkalla lähdin suuntimoon, missä yhteistyö koneen, radiosuuntijan ja lennonjohtajan välillä helpoittuu. Sampo lähestyy Hyvinkäältä lännestä sumun yhä tihentyessä. Noin kello 18.45 alkoi Oscar Alpha Kilon moottoriääni kuulua, jolloin annoin ilmoituksen. Moottori Vest. Ja heti tämän jälkeen ilmoituksen paikka, jonka yhteydessä ammuin valkean raketin. Raketti oli samalla pintavalaisimien sytyttämiskäsky. Kone jatkaa menetelmän mukaisella 30 asteen uloslennolla itään. Lennettyään 5 minuuttia se aloittaa mittarikaaron 225 asteen sisäänlentosuuntaan. Useat matkustajat ovat huolestuneita koneen lentäessä matalalla ilman maanäkyvyyttä. Imatran voiman suurjänneten linjalta kiitotien alkuun on 1,7 kilometriä. Sampo ylittää linjan noin 200 metrin korkeudessa. Kiitotietä lähestytään sokkona tiheään suuntimia pyytäen. Lennonjohtaja ilmoittaa moottoreiden kuuluvan koillissuunnasta. Moottori NE, korkeus 40 metriä. Sampo ilmestyy näkyviin noin 75 metrin päässä ja noin 40 metrin korkeudessa. Saatuaan maanäkyvyyden miehistö havaitsee suuntimon etuvasemmalla. Kiitotien valot näkyvät, mutta kone on noin 15 astetta liikaa oikealla. Myös nopeutta on liikaa, joten kapteeni tekee ylösvedon. Kapteenin mielestä laskeutuminen on mahdollista, joten kone kaartaa uuteen laskuyritykseen. Moottori S. Mekaanikko epäili jo alun alkaen, että Hyvinkään sumuun ei kannata lähteä. Kapteeni ja radisti ovat uuden laskeutumisyrityksen kannalla. Turusta lähdettäessä lentokoneessa oli polttoainetta noin 2000 litraa. En katsonut, mutta huonoa se oli. Sampo jatkaa noin 20 kilometriä koilliseen ja tekee jälleen mittarikaaron 225 asteen sisäänlentosuuntaan. Kurve. Lähestyminen alkaa 200 metrin korkeudesta. Koneella on nopeutta noin 160 kilometriä tunnissa. Sääkentällä oli koko ajan niin hyvä, että en katsonut tarpeelliseksi antaa laskukieltoa. Kiitotien taimmaisetkin valot noin 1800 metrin päässä suuntimolta näkyivät hyvin. Sampo lähestyy suuntimisilmoitusten perusteella suuntaan QDM 225. Kone saavuttaa suunnan 225 ensimmäisen kerran noin 6,5 kilometriä ennen kiitotietä.
Meteorologin lausunnot olivat tutkinnan johtopäätösten kannalta merkittäviä. Jatkettuaan noin 5 kilometriä keskimäärin suuntaan 225 astetta, kone ylittää etumerkkilähettimen. Kone lähestyi moitteettomasti QDM:n tasaisesti siirtyessä kohti 225 astetta. Sampo etenee 100 metrin korkeudessa, mutta maanäkyvyyttä ei vieläkään ole. Suurjänneten linjan kohdalla kone vähentää korkeutta 5-60 metriin. Tutkinnassa kuultiin todistajana yhtä ulkopuolista silminnäkijää. Ylitettyään suurjänneten linjan kone saa kaksi perättäistä suuntimailmoitusta huomattavan suurin poikkeamin. Kapteeni olettaa poikkeavien suuntima-arvojen perusteella olevansa lähellä suuntimoa, hieman laskusuunnan eteläpuolella, liikaa vasemmalla. Hän kaartaa nopeasti oikealle tullakseen kiitotien päähän. Kaarros vie konetta liiaksi oikealle kohti korkeampaa maaston kohtaa, jossa parikymmentä metriset puut alkavat hipua sen lentokorkeutta. Samalla kuuluu vielä kaksi perättäistä lennonjohtajan ilmoitusta. Kapteeni päättelee lähestyvänsä kentän reunaa ja vähentää korkeutta. Jälleen tultuani ulos suuntimasta, havaitsin äänestä päätellen koneen siirtyneen aivan liikaa pohjoiseen. Sammon korkeusmittari osoittaa noin 50 metrin korkeutta, eikä edessä oleva harmaa massaväestö. Piirehtiessäni ilmoittamaan kuulin koneen ottavan kiinni puihin. Junkersin kynnettyä pitkän uran metsään sen oikea siipi moottoreineen irtosi. Vankkarakenteinen runko pysyy kuitenkin miltei ehjänä. Polttoainetankit repesivät ja jäljellä oleva noin 1000 litraa polttoainetta syttyy palaamaan lähes välittömästi. Kuin ihmeen kaupalla kaikki kyydissä olleet 17 henkilöä selvisivät maahansyöksystä hengissä. Matkustajien ja miehistön saamat palo ja muut vammat olivat pääosin lieviä, vain kaksi matkustajaa loukkaantui vakavammin. Vähiten loukkaantuneet matkustajat toimivat esimerkillisesti pelastajien kanssa matkustajiaan. Tutkinnan selvitettyä koneen saamia poikkeavia suuntima-arvoja kävi ilmi, että voimalinjojen läheisyydessä lennettäessä alle 200 metrissä saattoi peilausarvoissa esiintyä huomattaviakin poikkeamia. Tutkintalautakunnan keskeisin johtopäätös turman syystä. Kuten todistajien kertomuksista kuitenkin ilmenee, vallitsi tällä kohdalla maahan asti ulottua sakea sumu. Tätä seikkaa lautakunta pitääkin onnettomuuden varsinaisena aiheuttajana. Hyvinkään sijaisuus päälentokenttänä päättyi Malmin vapauduttua valvontakomissiolta vuoden 1946 lopussa. Yli 8 vuosikymmentä toiminut lentokenttä on tänään vireä pienilmailukeskus, jota ylläpitää vuonna 1948 perustettu Hyvinkään ilmailukerho.